Moro, mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Vaikka aktiivimalli on meikäläisen mielestä lähinnä laastari- ja työvoimapolitiikan avomurtuma, niin SAK:n poliittinen lakkoilu pesee typeryessään hallituksen pahimmatkin virheet mennen tulleen ja palatessa. Nyt pääkaupunkiseudun julkista liikennettä ollaan SAK:n johdolla ajamassa perjantaiksi alas ja teollisuus sekä vienti ja tuonti pysäytetään laillisesti valitun eduskunnan tekemän päätöksen protestoimiseksi. Ja huomattavaa on, että tämä ehdotus aktiivimallista tuli toimihenkilöliitto STTK:n vasemmistolaiselta pääekonomistilta Ralf Sundilta. Lakkoja perjantaiksi organisoiva SAK taas marssi itse aktiivimallia koskevista neuvottelusta ulos. Paljon puhuvaa on, että mölinä alkoi vasta, kun AY-liikettä ohjailevat vasemmistopuolueet sai lain säätämisen jälkeen valistettua sen poliittiseksi aseeksi valtavan mediakampanjan tukemana. Lakkokenraalit ja vasemmistopopulistit jaksaa jankuttaa, kuinka lakosta aiheutuva haitta kansantaloudelle ja lakon ulkopuolisille on nimenomaan hallituksen vika. Kuinka sosiopaatti tuollaisen logiikan kehittämiseksi täytyy oikein olla? Vertauskuvallisesti tämä lakko on yhtä oikeutettua toimintaa kuin se, että vaikkapa Espoon kaupunginvaltuusto tekisi mun mielestä huonon päätöksen. Ja minä protestiksi kävisin kivittämässä naapureiden ikkunat ja ajasin autoni poikittain keskelle Länsiväylää. Sitten mä kertoisin ylpeänä tiedotusvälineelle, kuinka Espoon kaupunki on vastuussa aiheutuneesta haitasta, josta päästään heti, kun valtuusto peruu päätöksensä ja suostuu mun ehdottamiin muutoksiin. Tällainen toiminta ei ole mikään länsimaiseen demokratiaan kuuluva poliittinen protesti, vaan verrattavissa ennemminkin terroristijärjestöjen käyttämiin ihmiskilpiin tai diktatuureista tuttuun poliittisten vastustajien vaientamiseen heidän perheitään uhkaamalla. SAK on luomassa poliittista kulttuuria, jossa mikä tahansa viattomille sivullisille aiheutettu haitta voidaan oikeuttaa pyhän sodan nimissä. Mikä johtopäätös tästä mukaan pitäisi vetää? Yksi hulluimmista lausunnoista on Teollisuusliiton antama julkilausuma, jossa kerrotaan lakkoon osallistuvien työntekijöiden oikeuksista. Mutta samalla ilmoitetaan, että liitto velvoittaa myös siihen kuulumattomat työntekijät lakkoille. Kuinka vallanhuurusessa megalomaniassa siellä liitossa tätä propagandaa oikein kirjoitetta? Kun mukaan työntekijöiden oikeuksia ajavaan liittoon kuulumattomia työntekijöitä painostetaan osallistumaan tällaisiin mielenilmauksiin omalla kustannuksellaan vieläpä. Töihin pakottamista ei sallita, ja hyvä niin, mutta ilmeisesti töistä voidaan pakottaa jättäytymään pois. Millä ihmeen logiikalla tämä on mukaan oikeudenmukaista ja eettisesti hyväksyttävä toiminta? Ja mitä siellä Teollisuusliitossa aiotaan lakosta kieltäytyville liiton ulkopuolisille sitten tehdä? Aiotteko te uhkailla heidän lapsiaan? Laitetaanko hevosen pää sänkyyn vai talutetaanko dissidentit kenties suoraan kuopareunalle heidän omien oikeuksiensa puolustamiseksi? AY-järjestöt on jo näyttänyt tuhovoimansa lukuisia kertoja, eikä liittojen jäsenet tunnu vieläkään tajuavan, kuka heidän työpaikkoja oikeasti uhkaa. Esimerkiksi vuoden 2014 maaliskuussa AY-liike näytti mädännäisen moraalinsa uudessa kaupungissa. AY-aktiivit sai agitoitua Finprotein Oyn uuden kaupungin soijatehtaan työntekijät viikkokausia kestäneeseen laittomien lakkojen kierteeseen, uskottelemalla heille, että on parempi lakkoilla just allekirjoitettujen TESin mukaisten työsopimusten muuttamiseksi, kuin tehdä töitä käynnistysvaiheessa olevan tehtaan saattamiseksi kannattavaksi. Tämän ideologisen hurmoksen saattelemana Finprotein Oy hakeutui yrityssaneeraukseen ja koko paska meni konkurssiin pari vuotta myöhemmin. Tämä sama kohtalo on vielä edessä useilla perjantaina lakkoilevilla työntekijöillä. Aiotteko te sitten olla vihaisia herroille tai porvareille, suurpääomalle, kapitalisteille, hallitukselle, työnantajille vai jollekin muulle AY-liikkeen viholliseksi nimeämälle mielikuvitusviholliselle? Vasemmistopoliitikot ja AY-liike jaksaa jankuttaa loputtomiin yritysten yhteiskuntavastuusta. Mutta satojen miljoonien eurojen ja potentiaalisesti satojen tai tuhansien työpaikkojen tuhoamisesta ne ei itse ota vastuuta, vaikka ovat omalla toiminnallaan sen aiheuttamassa. Perjantain
Poliittinen lakko on askel kohti Suomea, jossa AY-liitot ulkoparlamentaarisina toimijana yrittää pakottaa demokraattisilla vaaleilla valitun eduskunnan omaan tahtoonsa. Jos hallitus taipuu tässä asiassa, antaa se AY-järjestöille signaali, että ne voi ohjella Suomen lainsäädäntökoneistoa mielensä mukaan aiheessa kuin aiheessa. Hallitus on kerta toisensa jälkeen perääntynyt työmarkkinalainsäädännön reformoimisesta, mutta nyt on aika laittaa stoppi näiden terroristijärjestöjen riehumiselle. Nyt on yksinkertaisesti katsottava kaikki kortit, laitettava kovaa vastaan ja lopetettava neuvottelut terroristien kanssa. Yhdenkään suomalaisen ei tule antaa tällaiselle ulkoparlamentaariselle toiminnalle tukea. Yhdenkään itseään kunnioittavan työntekijän ei tule osallistua tähän pelleilyyn, vaikka aktiivimalli kuinka kismittäisi. Sille löydetään kyllä vaihtoehto, mutta niitä ei tosiaankaan löydetä kusemalla sen enempää työnantajien kuin kansantaloudenkaan päälle. Te lakko osallistuvat olette nyt maksattamassa teidän omien liittopomojen ja heidän poliitikkokavereittensa suuruuden hulluudesta hintaa teidän omilla työnantajillanne. Ja kaikilla muillakin suomalaisilla, joilla ei ole mitään mahdollisuutta vaikuttaa eduskunnan tekemään päätökseen. Minä en sääli ainuttakaan tähän lakkoon osallistuvaa, kun teidän työt siirretään johonkin toiseen maahan tai robottien tehtäväksi. Itse pahaa oksanne sahaa sitten.